Moi kaikille. Nyt on kulunut jo 12 päivää siitä, kun joulukuu alkoi. Ja niin myös tää Vlogmas. Tää on ollut kivaa puuhaa. Ja on ollut kiva huomata, että teitä on ollut siellä kattelemassa jo monta ihmistä. Ja tilaamassakin kanavan on ollut. Kiitos tosi paljon siitä. Mä pidän sunnuntai taukoa tästä blogaamisesta. Ja sen takia tää lyhyt video. Toivottavasti ymmärrätte. Ja mä toivotan teille kaikille tosi paljon rauhaisaa joulun aikaa. Ja nähdään taas.